Moro, mä oon Tere Sammanlahti. Ihan alkuun täytyy pyytää hieman anteeksi, että mä en oo YouTubeen ladannut nyt pitkään aikaan mitään kontenttia. Olin tuossa lomareissulla ja kaaduin siellä ja paskoin polveni ja nyt oon ollut sairas lomalla ja tuossa kameraissa seisominen ei oikein onnistunut viime aikoina. Mä päätin nyt, että mä kokeilen tämmöstä uutta konseptia kunnallisvaaleihin liittyen. Kunnallisvaaliehokkaille, mä oon tuon kokoomuksen listalla, niin Espoossa. Kunnallisvaaliehokkaille tulee kaiken näköistä eturyhmäpostia ja vaalikoneita, ja mä ajattelin, että mä kävisin näitä tällä tavalla vähän läpi, niin te näette, että ehkä opitte tuntee mua pikkusen paremmin ja näette vähän, että mitä tää kunnallisvaaliehokkaan homma täällä kulissa oikeastaan on, mutta ihan ensimmäisenä mulle tuli, posti on täynnä kaiken näköistä huttua jo nyt, mutta opetusalan ammattijärjestö OAJin tämmönen kuntapäättäjätesti. Onko ääni sinulle myös ääni opetukselle? Ja näkyyköhän tämän hyvin? Ehkä tämä näkyy. Ajattelin, että aloitetaan tällä mä en ole nyt mitenkään käsikirjoittanut tätä, enkä sen koommin harjoitellut enkä muuta, että jos mä nyt sanon tässä jotakin täysin ääliömäistä, jotenkin puhun ohi suunnitaan tai muuta, niin antakaa palautetta. Sillä tavalla ne asiat selviää. Voi olla, että mä en tiedä kaikkia nyansseja tästä asiasta, voi olla, että sanon typeryyttäni tai silikkaa jännitystä jotakin aivan pöliä. Eiköhän ne asiat suttanut asiallisen kritiikin myötä, veikkaisin. Mutta aloitetaan. Tästä onko sinusta kuntapäättäjänä opetuksen puolustajaksi? Vasta kyselyyn ja blablabla. Testin läpäisseiden nimet julkaistaan. Mäpä tarkennan nyt tässä jo, että tämä on siis tämmöinen eturyhmäposti. Että tässä on niinkö OAJin henkilökunta on jo päättänyt valmiiksi, mitkä oikeat vastaukset näihin kysymyksiin todennäköisesti on. Ja jos niihin ei vastaa niin kuin eturyhmä haluaa, niin silloinhan mä en ole opetuksen puolustaja. Mä vihaan sivistystä ja koulutusta ja kusen lapsiperheiden pakkiin ja haluan, että ihmiset kuolee katuojiin ja osa porukasta uunia. No, kokeillaan nyt. Katsotaan, mitä tästä tulee. Ja jos tulee kauheasti lunta tupaan, niin antaa sitten olla. Aloita testi. Kuntapäättäjänä puolustan kasvatusta ja koulutusta niin, että ryhmäkokoja ei suurenneta eikä opetustuntien oppiaineiden tai kurssien määrää vähennetä. Ei suurenneta eikä opetus. No intuitiivisesti tietysti tuntuu siltä, että joo, hieno juttu, ei vähennetä opetustunteja eikä oppiaineita eikä kurssien määrää eikä ryhmäkokoja suurenneta, mutta sitten taas toisaalta, että miksi ei? Että toki eihän se ole mitään ihanteellista, että ryhmäkokoja suurennettaisiin tai opetustuntien määrää leikattaisiin tai muuta, mutta jos nyt aloitetaan esimerkiksi oppiaineista, niin mun mielestä uskonnon ja ruotsin tunnit voisi leikata saman tien pois opetussuunnitelmasta. Uskonnon historian voi sisällyttää historiaa sitten taas niin kuin aatehistorian filosofian tunteihin esimerkiksi. Sitten mitä tulee vaikka ryhmäkokoihin, niin lahjakkaiden oppilaiden kanssa ryhmäkoko voi olla isompi. Niin kuin, siis oppilaat, nuoret lapset, jotka selkeästi oppii hyvin ja tulee toimeen isossa ryhmässä, niin heille varmaan riittää, heitetään nyt hatusta, 1-30 tai 40 lasta kohti. Mutta sitten on taas oppilaita, joilla on erikoistarpeita, jotka tarvitsee enemmän ohjausta ja apua, voi olla lukihäiriötä, mitä lie, niin sellaiset oppilaat saattaa tarvitaan yhden opettajan 5 oppilasta kohti. Että siihen mun mielestä ei ole mitään järkeä lukkiuta johonkin absoluuttiseen ryhmäkokoon, että mikä se nykyään on, 25 oppilasta per opettaja. En ymmärrä miksi. Eikä myöskään opetustuntien määrä. Siis opetustuntien määrä on tietenkin hyvä olla joku tietty, mutta esimerkiksi mun mielestä liikunnan tunteja voisi kasvattaa niiden määrää, uskonnon tunteen määrää pienentää tai niin kuin poistaa, samoin pakkoruotsi, niin kuin mä sanoin, kurssien määrää ei vähennetä. En mä nyt tiedä, miksi ei. Siis onhan näitä valinnaisia. Ei mun mielestä kaikissa koulussa voi olla ihan määrätöntä määrää kursseja. En lupaa tämmöistä. Ei se ole tietenkään aina ihanteellista, mutta en silti lupaa. Aikamoinen avoin sekki. Mm.
No te voitte itse laittaa vaikka tämän videon pauselle ja lukea nämä. Siis onhan nämä niin kuin totta, mutta mun mielestä kun näitä muuttuja on niin paljon. Ja tämä on niin kuin ehkä ammatillisen koulutuksen lähiopetuksen määrä. No tämäkään ei välttämättä huono asia. Se saattaa nyt olla, mutta jos meidän opetussuunnitelmaa revisioita, se meidän oppimismetodeja tarkasteltaisiin uudestaan, niin ehkä lähiopetusta voitaisiin pienentää vielä entisestä. Menee ja tiedä. Mutta nyt tässä ollaan niinku lukkiutumassa johonkin vanhan, niinku menneen maailman malliin, jonka kuvitellaan olevan se ainoa oikea, nopeasti muuttuvassa, uudessa, modernissa maailmassa. Mun mielestä se aikamoista taantumuksellisuutta OAJilta. Puolustan kasvatusta ja koulutusta niin, että nykyistä useampi lapsi saa laadukasta pedagogista varhaiskasvatusta. Kysymys numero 2. No joo, totta kai opetuksen täytyy olla pedagogisesti laadukasta, hyvää varhaiskasvatuksen, mutta nykyistä useampi. Miksi? Miksi useampi? Eikö tämä ole niinku perheiden sisäinen asia? Useampi. Mä ymmärrän, että on niinku puolipäivähoidolle tai jollekin muutaman tunnin niin päivittäiselle rykäiselle voi olla niin tilausta. Se voi olla hyvä asia, että lapsi pääsee välillä pois kotoa ja sosiaalistumaan niin tarhaympäristössä, mutta useampi. Eikä tämä nyt voi olla mikään, mikään semmoinen lopullinen tavoite. Tämä on siis joo, kyllä, tämän kanssa olen samaa mieltä, että laadukasta varhaiskasvatusta, mutta useampi. Tuntuu vähän, että nyt ollaan menossa niin kuin tavallaan keskushallinto on menossa perheiden tontille. Ja sen takia mä en oikeastaan tykkää tuosta. Eli tässä oli koira haavoittunut. Suomessa vain 75% yli 4-vuotiaista osallistuu varhaiskasvatukseen, kun Euroopan maiden keskiarvo on 94%. Mitä sitten? Onko suomalaiset lapset jotenkin kehittynyt huonommin? Kasvaako täällä niin kuin enemmän taulapäitä kuin jossain muualla vai? No, tämä on ehkä fakta, mutta mitä sitten? Varhaiskasvatus on kiistämättä monien tutkimusten valossa kustannustehokkaan keino tasoittaa lasten oppimisedellytyksiä ja ehkäistä syrjäytymistä. No riippuen. Mulla on itse asiassa V-logi tulossa tästä aiheesta, tästä varhaiskasvatuksesta ja kotihoidon tuesta ja muusta ja monien tutkimusten valossa. Tämä on aika paljon siihen lapsen ikään ja perhetausta ja muuhun sidoksissa oleva asia. Että esimerkiksi ongelmaperheessä kasvaville lapsille varhaiskasvatus on erittäin kustannustehokas keino tasoittaa niitä handicappeja, mitä niistä kotona olevista sosiaalista ongelmista ehkä aiheutuu, mutta ei se ole kaikkien lasten kohdalla ihan sama juttu. Näitä tutkimuksia olisi varmaan voinut tässä. Onkohan täällä jotakin? No ei paska enää aika luki. Menee aika nopeasti. Joo. No, näillä mennään. Kysymys numero 3. Jos lapsi tarvitsee enemmän tukea, hän saa sitä erityisopettajalta tai erityislastentarhanopettajalta. Jos on erityistarpeita, niin mun mielestä varhaiskasvatuksessa tai peruskoulussa niihin on syytä puuttua, niin kuin puhehäiriötä tai lukihäiriötä tai jotain muuta. Kyllä. Huija hei! Tukea tarvitsevaa samalla koko muun ryhmän oppimispolku voi vaarantua, jos riittävää tukea ei tuoda oppijan luokse. Niin, no niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin kun oppilaat on niin paljon erilaisia, että ehkä mun mielestä voitaisiin mennä enemmänkin tämmöiseen niin kuin tasoryhmäajatteluun. Että lapset, jotka pärjää ilman tämmöistä tukea, niin voisi olla siinä omassa porukassa ja sitten, jotka tarvii erikoisapua. Niinhän siis, muistaakseni asia oli vielä ainakin silloin, kun minä olin peruskoulussa, että oli tukiryhmät ja erikoisluokat ihmisille, jotka tarvii sitä erikoisapua. Ja mä luulen, että se oli ihan hyvä syystä. Muistaakseni joskus 2000-luvun alussa sitä luovuttiin ja erikoisoppilaat haluttiin integroida. Muistaakseni Demari opetusministeri aloitteesta tavallisiin luokkiin ja se mitä mä oon
opettajakaverilta kuullut, niin ei ole välttämättä ollut ihan huippujuttu. Muutamassa vuodessa tehostettua erityistä tukea tarvitsevien oppilaiden määrä on kasvanut Suomessa 24 000. Siis 24 000 vai 24 000 kappaletta vai 24 000 ikäluokasta erityis. No kyllähän tässä nyt tietysti jonkinlainen epäsuhta on, mutta menee ja tiedä. Kysymys 4. Kenenkään ei tarvitse valmistautua digiaikaan pelkän liitotaulun avulla eikä vaarantaa terveyttään homeessa koulussa? Kyllä mä luulen, että liitotaulu tavalla tai toisella puolustaa vielä paikkaansa normaalissa luokassa, mutta totta kai digitaaliset oppimisympäristöt muut. Mä luulen, että niissä on iso markkinapotentiaali, iso vientipotentiaali ja varmasti niin kuin auttaisi lasten oppimista ja kehittymistä merkittävällä tavalla, jos ne otetaan kunnolla käyttöön. Luulen, että pullonkaula on enemmänkin opettaja, joita pitäisi sitten kouluttaa näiden työkalujen käyttöön. Eikä vaaranta terveyttä homeisessa koulussa. No ei missään nimessä. Mä itse asiassa itse tehnyt omaa insinöörityöni aikana Oulun koulujen ja päiväkotien sisäilmastosta ja aika surullisia ne tulokset oli. Ja siihen nähdään, että meillä on oppivelvollisuus, jolla lapset määrätään kuluttaa iso osa päivästään julkisessa koulutuslaitoksessa, niin jos tämmöinen velvollisuus on, niin silloin myös pitäisi taata lapsille semmoinen oppimisympäristö, missä ei sairastu eikä tuu mitään. Missä on siis yleisesti ottaa hyvä oppi? Joo, kyllä. Mun mielestä nämä homekoulut esimerkiksi on semmoisia, että niitä varten sitä korjausvelkaa. Ne on yksi niistä harvoista jutusta, niin kuin mihin sitä korjausvelkaa mun mielestä voitaisiin ottaa, jos tarvii. Kyllä, joo. Kysymys numero 5. Kuntapäättäjänä. Jokainen nuori saa peruskoulun päättötodistuksen ja jatko-opiskelupaikan. No siis saa. Kuka sitä saa? Kyllä se jokainen joutuu ansaitteen, mutta kyllä jokaisen olisi varmasti hyvä suorittaa peruskoulu ja se olisi varmasti toivottavaa. Ja jatko-opiskelupaikan. No kyllä mun mielestä kyllä niitä jatko-opiskelupaikkoja pitäisi olla niin, että peruskoulusta lähtiessä jokaisella olisi jonkinlainen. Ei niiden kaikista ei tarvitse tulla maistereita tai tohtoreita, kaikista ei tarvitse tulla AMK-insinöörejä tai yleisesti kouluttautu AMKissa. Ei tarvitse kaikki olla lukiossa eikä kaikkien tarvitse olla ammattikoulussa, mutta niitä paikkoja pitäisi. Varmaan sellainen hyvä balanssi löydetään. Jos otetaan esimerkiksi liike-elämä mukaan päättää näistä asioista, katsottaisiin vähän trendejä, mihin niin kuin yhteiskunta on menossa ja koulutettaisiin sillä, annettaisiin tai luotaisiin niitä paikkoja sillä perusteella. Mutta joo, kyllä tämä on ihan mun mielestä hyvä juttu. 10 000, noin 10 000 nuorta ja vuosittain ilman peruskoulun jälkeistä koulutusta. Se on kyllä pirun surullista. En tiedä, mitä tekisi, jos ei olisi. Näistä tietysti varmaan niin iso osa myöhemmin sitten. Tulee joku välivuosta tai muuta, mutta silti varmaan iso osa näistäkin tippuu keläkästä sitten. Nuorista suomalaismiestä on 21% koulutuksen ulkopuolella työttömänä tai työvoiman ulkopuolella. Tämä on nyt niin ihan pirun surullista luettavaa. Ei silleen työttömyyttä eikä tahdonvastaista niin tämmöistä kelkasta tippumista eikä yleisestikään ottaa, niin kyllä kenellekään toivosta. Siinä on varmaan paljon tekemistä. Toki niin keinoista voidaan sitten puhua paljon. Kysymys numero 6. Jokaisella päiväkodilla, koululla tai oppilaitoksella on oma johtaja tai rehtori. Jokaisella. Miksi ihmeessä? Mikä pointti? Entäs on vierekkäin, lähekkäin vaikka 3 päiväkotia, joille riittäisi 1 johto? Miksi jokaisella täytyy olla oma johto? Mä luulen, että iso osa
esimerkiksi isoista niin kuin kasvukeskuksessa olevista kouluista, niin vaatii sen rehtorin niin kuin täyttä kapasiteettia, mutta mä vaikka, että kyllä isossa osassa Suomea on niitäkin oppilaitoksia, kouluja ja päiväkoteja, joita voitaisiin hallinnoida vähemmälläkin. Tai joita hallinnoida vähemmälläkin vaan. Ei, mun mielestä tämä on semmoinen tavoite, että ei se ole mikään itseisarvo. Väärin. Täysin yllättäen. Koulutuksen johtaminen ei muuten ole mitään helppoa puu. No ei, ei varmaan olekaan. Usein yhdelle henkilölle kasautuvat niin esimiestyö, pedagoginen johtaminen ja koko hallinnon pyörittäminen. Mitäpä jos työmäärä tuplaantuu? No ei tässä nyt varmaan kukaan niin kuin ole semmoista ajamassa, että jos joku rehtori toimii aivan niin kuin kapasiteettinsa ylärajoilla, niin sitten lyö vielä toinen koulu siihen päälle, että kiitos ja näkemiin ja hyvää onnea valitsemalla ne polulla, mutta se, että jos jotkut käy niin kuin puoliteholla, niin kylläkään nyt tehokkuutta voidaan siinä asiassa hakea. Ja esimiestyö, pedagoginen johtaminen, näette luulisi olevan rehtorin niin kuin ykköstyö, mutta koko hallinnon pyörittäminen. Siis ihan kaikki, henkilöstöhallinto, taloushallinto, hankinnat, ostot. Jotenkin kuvittelisi, että tässäkin on ne suuruuden ekonomia jylläis, että rehtoritte ei tarvitsisi olla ihan osia joka paikan höyliä ja kaikkia alojen erikoisasiantuntijoita. Tähän hommaan varmaan löytyy pätevämpiäkin ihmisiä. Joka kolmannessa kunnassa on yhdistetty rehtorin virkoja tai päiväkodin johtajan virkoja lukuvuonna 2015-2016. Niin eli tätä tehdään jo nyt. Mitä sitten? Ehkä kannattaisi kysyä, että onko tämä nyt huono asia vai ei. Mun mielestä ei kategorisesti ole huono. Mistäs tuo aika rinttää? Kysymys numero 7. Jokaisella mahdollisuus uuden oppimisen kohtuuhintaan esimerkiksi kansalaisopistoissa tai taiteen perusopetuksessa. No tietysti noin yleisesti ottaen olisi hyvä juttu, jos kaikilla meillä olisi mahdollisuutta jollain kohtuullisella vaivalla tai rahalla kehittää itse ja opetella semmoisia taitoja, joista voisi olla myöhemmin hyötyä, mielellään jopa niin kuin tuolla markkinoilla, missä joku on valmis meidän työpanoksesta jotakin maksaa, mutta uuden oppimisen kohtuuhintaan. Mikä on kohtuuhinta? Tarkoittaako se sitä, että yhteiskunta eli veronmaksaja subventoi sen lopun vai pakotetaanko joku tekemään halvemmalla töitä, että hinta on kohtuullinen siellä kansalaisopistossa tai taiteen perusopetuksessa? Niin mitä on taiteen perusopetus? Miksi kansalaisopistossa pitää suojaa? Tämä on vähän niin kuin sitä mieltä, että jokainen kustantako omat harrastukset. Kyllä on ymmärrän, että on hyvä olla niin kuin köyhille ihmisille esimerkiksi tuommoista aktivoivaa ja itsensä kehittävää juttua, mutta siis kyllä mäkin tässä nyt omilla rahoilla, omalla ajalla, niin mä näitä juttuja tässä pakeraan. Olen pakertanut jo monta vuotta. Kukaan mulle sitä mitään maksanut, eikä kukaan kompensoinut mulle mitään kamerakustannuksia tai webbikameroita, tietokoneita, yhtään mitään. Jokaisella. Ei mun mielestä, ei mulla tarvitse. Kyllä mulla on rahaa omia. Ei jokaisella tarvitse olla mahdollisuus tämmöisiä juttuja. Joillain ehkä, mutta en lupa. Väärin. Ujui, 4-3, tiukalla vettä. Nyt ollaan vähän niinku tappiolla. Mahdollisuus oppia asioita, mitkä kokee itselleen tärkeäksi, onkin hyvä perusta onnelliselle elämälle. No tää on varmaan ihan totta. Mutta tarviiko muitten maksaa siitä hyvästä? Tarviiko muitten pistää pesetoja riviin, että mun subjektiiviset onnellisuuden kokemukset ja harrastukset, niin että mä saan niitä sitten harrastella ihan rauhassa. Taiteen perusopetuksen piirissä oli. No mä en oikeastaan niin kuin rehellisesti sanottuna tiedä, mitä tämä taiteen perusopetus niin kuin tässä kontekstissa tarkoittaa, että mun on vähän vaikea ottaa kantaa siihen, että 12% on taiteen perusopetuksessa tuosta ikäluokasta. Fine. Mulle siis hieno juttu. Tutkimukset osoittavat kulttuuri- ja taidekasvatuksen ehkäisevän tehokkaasti kuntien sosiaali- ja terveysmenoja. Niin, no, jos tässä nyt puhutaan jostain peruskoulujen musiikkitunneista tai musiikkierikoisluokista tämmöisestä, niin kyllä.
Varmaan, mutta tähän oli taas, että miten ne kansalaisopistot liittyy sitten peruskoulujen musiikkiluokkiin esimerkiksi. Tai johonkin ompelukoneajokortti. Menee vähän mun mielestä puurut ja vellit ehkä sekaisin. No, ei voi mitään. Käy kyllä. Kysymys numero 8. Siis, nää taas piruhan paljon helpompi tehdä, kun näissä ei niin tuntuisi, että on semmoista koiraa koko ajan haudattuna. Kysymys 8. Kuntamme kasvatus- ja koulutuspalveluita sekä opettajien osaamista kehitetään systemaattisesti. Kyllä mun mielestä kaikkia palveluita ja opettajien osaamista tulee kehittäjän avainsanana systemaattisesti. Totta kai, kyllä meidän pitää pysyä ajan hermolla. Se, että mihin suuntaan nämä sitten kehittyy, niin ei, mun mielestä tämä ei voi tarkoittaa sitä, että tänne vaan heitetään niin määrättömästi rahaa ja tuota, kaikkia kivaa kaikille ja sitten kuvitellaan vaan. Kyllä niille pitää olla jotkut niin mittarit sille onnistumiselle ja sille kehittämiselle jonkinlainen järkevä suunnitelma, että mitä me halutaan niin opettajien osaamiselta tulevaisuudessa, mitä me halutaan meidän kasvatus- ja koulutuspalveluilta. Mä vähän luulen, että täällä on, joo, lupaan. Tähän täältä tulee, tähän tuli taas oikea vastaus. Eli kaikki lupaan vastaukset on oikeita vastauksia, en lupaan väärin vastauksia. Eturyhmän posti. Alle 15% opettajista on tehty henkilökohtainen kehittymissuunnitelma. No, tämäkin on vähän, että jo... Että noudatetaanko tätä? Onko tämä sellainen järjestelmällinen metodi, jolla oikeasti saadaan opettajien osaamista paremmaksi, vai onko tämä joku semmoinen pöytälaatikkoon heitettävä lappu, joka sitten revisioidaan joka vuosi jossain näissä pseudokehityskeskustelussa, ja sitten se menee taas sinne. Ja sillä, että jos se on sitä jälkimmäistä, niin sitten näillä ei ole mitään virkaa, mutta jos nämä oikeasti ohjaa opettajien kehittymistä ja OPSin kehittymistä ja koko koulutusalan kehittymistä, niin ok, sitten näitä varmaan on syytä tehdäkin. Monissa kunnissa ei ole lainkaan ohjelmaa, jossa määritellään kunnan sivistyspoliittiset tavoitteet ja visio. No miksi kuntien pitäisi tämmöistä tehdä? Eikä meillä on keskusohjattu opetusministeriön johtama koulutusjärjestelmä. Mitä roolia kunnan sivistyspoliittisilla tavoitteilla ja visioilla oikein on tämmöisessä keskusohjattussa järjestelmässä? Miksi kunnan pitäisi pistää paukkuja tämmöisessä? Kaikki tulee kuitenkin käytännössä ylempää. No, en tiedä. Kysymys 9. Jokainen opettaja saa vuoden toista vuoden palkka. Jos mä olisin nyt niin eturyhmäpoliitikko, niin mä varmaan pansin heti tuosta lupaan, mutta... Ja siis kyllä, totta kai, jos on tehnyt vuoden töitä, niin ansaatte vuoden palkan, mutta miten musta tuntuu, että tässä on nyt taustalla jotakin vähän muutakin. No kyllä, jos on vuoden tehnyt töitä, niin vuoden palkan ansainnut, ei siinä nyt ole se ihme. Eli tämä liittyy määräaikaisiin työsuhteisiin, kun moni kunta palkkaa määräaikaisiin työsuhteisiin opettajat vaan lukuvuoden alusta lukuvuoden loppuun, mikä ei sitten kerrytä lomia eikä. Joo. No on tämä nyt ihan perisestä. Siis että jos on jatkuvaa työkuormaa ja tarvetta, niin kyllä mun mielestä kyllä pitäisi pysyvään työsuhteeseen. Ongelma on sitten taas, että kun opettajat palkataan virkoihin, niin sitten jos tarve väheneekin, niin viroista ei vaan pääse eroon, että tää on vähän nyt tämmönen, että itsepähän olitte tavallaan keskusohjattua järjestelmällä luomassa, että varmaan nämä OAJ-edustajatkin vois mennä kattelemaan vähän peiliin, että kun resurssit on tiukalla ja tätä järjestelmää, tai tämmöiset, siis että tällä tavalla koululaitokset ja oppilaitokset ja kunnat niin kuin kiertää näitä järjestelmän sudenkuoppia. Ja tää on vaan, ihan vaan sen takia, että kaikki on ylhäältä johdettu. Tämmöisillä pelisäännöillä pelataan. Mutta siis on tää ihan penaalista. Tämmönen. Kyllä, joo.
Opettajalle palkataan tarvittaessa sijaisia, eikä opettajia lomauteta. Kunnes aikaa on. Jeesus. No ei tässä, maailmantilanteessa voi sanoa, että opettaja missään nimessä saa lomauttaa. Totta kai jos on rahat tiukalla, niin ne on tiukalla. Sitten voin tietenkin miettiä sitä, että mistä muualta säästetään, että opettajia ei lomautettaisi, mutta opettajille palkataan tarvittaessa sijaisia. No ei tuokaan. Näin niin kuin lama-ajan lapsena tulee vaan äkkiä mieleen, että kyllä meilläkin oli moneen otteeseen oli niitä useamman päivän lomautuksia ja se, jos oli opettaja saikulla tai jotakin, niin oli muutamaksi päiväksi ehkä niin kuin naapuriluokan opettaja kävi opastamassa meitä ja aika paljon tehtiin itsenäisesti sitten tehtäviä ja näin päin pois. Enkä mä kyllä muista siitä mitenkään kärsineeni, enkä usko, että se on kyllä mihinkään oppimistulokseen erityisesti vaikuttanut. Ei. En voi luvata. Ei, tää on niin niinkö... Ei. Ei pysty. Ei pysty. Tavoitellut säästöt euroissa kuluvat aina lähes lomautuksen aiheuttamien haittojen korjaamiseen. No tää on varmaan ihan totta silloin, jos ne lomautukset poissaolot on pitkiä. Mutta se muutama päivä esimerkiksi, mä veikkaan, että viikkokin vielä menee. Palkattomista lomista. Mä en oikeesti edes usko, että lapset hirveästi kärsii tämmöstä niinku maltillisen pituisista lomautuksista tai saikusta tai muista. Ellei aikuiset tee sitä ongelmaa. Sen mä nyt ymmärrän sitten, jos on niinku pitkiä, jos kunnossa on sijaiskielto täydennyskoulutukseen. Mm. Ok, no jos on joku 2 vuoden ammatti- tai yliopistotutkinnon jatko, niin ok, eihän se nyt silleen. Mutta mä oon jotenkin ymmärtänyt, että sijaiskieltokaan tuommoisissa tapauksissa ei sitten pidä. Että eihän nyt mitään luokkaa voi jättää kuukausitolokulla ilman opettajaa. Nyt silti katoo, että ihan oikea vastaus, tai vaikka nyt tietenkin eturyhmän mielestä väärä vastaus. Nämä nyt on semmoisia asioita, joiden pitäisi järjestää aina niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten kun on liian pitkä se poissaolo, niin ok, sitten tarvitaan varmasti sijaista. Tai silti se lomautus ei voi olla niin kuin semmoinen, että sitä ei missään olosuhteessa ei käytetä työkaluna säästöjen tekemiseen. Valmis! Viisi. Tuloksesi on tyydyttävä. No, koulun arvosanalla niin mennään aika meikäläisen peruskoulun jutuilla. Peruskoulun arvosana. Olet valmis tuottamaan kuntalaisille. Siihen näet, että tämä opetus. Täällä on aika paljon muuten kirjoitusvirheitä ja huonoa suomea. Olet valmis tuottamaan kuntalaisinne aikamoista sekuntaa. Muutamassa asiassa olet selvästi asioita pohtinut, eli niissä asioissa, mitkä lupasin. Mutta paljon pitää vielä kirjaa, eli niissä asioissa, missä en ollut samaa mieltä opetuksen puolesta. No, tää on tämmöstä haistapaskaa. Tämmöstä eturyhmä suttua. Kannattaa miettiä, millaisen kunnan haluat jättää lapsenlapsille. Mulla on tuo just esikone syntynyt, että en tiedä, tarviiko muuta vielä miettiä. Olisiko heidän parempikin asua muualla? Miksi lapsen lapsille? Ei anneta Suomen hölmistä. No ei anneta. Niin, en mä tiedä. Siis, jos kaikki meidän kansanedustajat ja kunnallispäättäjät ja tulevat, niin kaikki meidän päättäjät aina ottaa näihin asioihin semmoisen kannattavan lupaan, että mitään niin ideaa ja ehdotusta ei niin analysoi ja kritisoi ja tarkastella kunnolla, niin tehdä parannusehdotuksia ja mitä muuta, vaan aina kaikille eturyhmille luvataan kaikki, mitä ne haluaa, niin sitten varmaan olisi parempi, että mun lapset ja lapsenlapset asuu jossain muualla kuin Espoossa, ja varmaan parempi, että ne asuu jossain muualla kuin Suomessa. En mä ollut tämmöisiä
siis tämä on ihan naurettu, tämmöisiä avoimia sekkejä pitäisi kirjoittaa, ja sitten kun nämä teet jonkun päätöksen niin kuin näitä lupauksia vastaan, niin sitten nämä Facebookissa yhtäkkiä niin kuin kävi niitä koulutuslupauslappujen kanssa. Ihan naurettavaa. Parempi kuin ei lupaa epärealistisia asioita, niin ei tarvitse pettää. No, näin tällä kertaa. Tämä kuulostaa, tässä kuulostaa vähän niin kuin... Vähän niin kuin mun vanhalta opintojen ohjaajalta. Että jos näette just niin kuin me käsketään, niin susta ei ikinä tuu mitään ja näet niin kuin... Terveisiä muuten, jos ootte kuulolla vanhat opot, niin ei mennyt teidänkään veikkaukset aivan oikein. Ihan suoraan sanottuna. No hei, mutta siis jumankautta, puoli tuntia. Tämmönen tästä nyt tuli. Mä merkkaan nää YouTube-kanavalle sille, että te näette, että jos te ootte jostain muualta kuin Espoosta, niin teitä ei välttämättä kauheasti kiinnosta. Mitä mä näissä lätisen. Mä koitan kehittää tätä konseptia niin, että nää olisi vähän kompaktimpia. Ehkä mä teen jatkossa jonkun Discordi, Twitch-tyyppisen niin kuin interaktiivisen jutun, missä voisi ehkä pohtia näitä juttuja porukalla. Niistä saattaisi tulla ehkä vähän pidempiä, mutta tulisipahan ainakin mietittyä. Ehkä tässäkin olisi ollut hyvä, kun olisi ollut joku alan ammattilainen niin kuin kertomassa vierestä, että miten nämä asiat niin kuin oikeasti menee. Jos teillä tulee jotakin kritiikkiä mieleen, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin tulkaa ehdottomasti sanomaan. Palautetta voi jättää YouTubeen tai tuonne sammallahti.tere@gmail.comiin, Twitteriin. No, mä laitan ne yhteystiedot tuohon, te tiedätte, että Facebook on yleisesti ottaen kaikista paras paikka mulle kommunikoida, mutta kaikki menee. Jatketaan tästä. Mulla on tuolla pitkä liuta noita eturyhmäposteja ja vaalikoneita ja käydään ne sitten jollain tavalla läpi. Jos on ideata, niin antaa tulla ja jos on kritiikkiä, niin eritoten jos on rakentavaa kritiikkiä, niin antaa tulla vaan. Tää taisi olla tässä. Ei muuta kuin ensi kertaa palaillaan asiaan. Se on moro.